Pidi, se on Minecraft keskiviikko. Ronita Gamerin kanssa. Moikka vaan, Roni tässä näin, ja Minecraft Suomen aika taas, eli Minecraft keskiviikko, niin kuin kuulitte varmaan juuri. Nähdään tänne introsta, joka on muuten aika älyttömän hyvä, ainakin omasta mielestä. No niin, eli täällä nyt ei oikeastaan mitään tapahtunut uutta, paitsi että tuonne on tullut tämmönen taulu mun striimistä, joka mä pidin perjantaina, ei kun torstaina mä pidin. Striimi kesti vaan valitettavasti tunnin, koska mun netti on niin täyttä skeiba-deivaa, ettei mitään rajaa, että niin ei voinut mitään muuta kuin. Sitten toi, kun netti kaatui, niin mä päätin, että en mä jaksaisi yrittää alkaa uudestaan laittaa pystyyn. Mutta kiitos kaikille, ketkä sitä tuli katsomaan sen aikaa, kun se oli, eli yhden tunnin. Kyllä siellä oli jotain, paljonko siellä oli porukkaa. Päälle 50 taisi olla siinä yhdessä vaiheessa, että kiitos ja niin edespäin. Mutta nyt alkaa tämmöisen hyvin mielenkiintoisen rakennuksen rakentamisen alku. Nimittäin mä ajattelin tehdä tämmösen tänne mun maan keskelle. Ootas mä laitan tosta noin. Tähän aika lailla keskellä tätä mun valtakuntaa, joka niinku varmaan tohon laita sit joku muuri myöhemmin. Niin tämmösen vähän korkeamman täystystornin mä ajattelin tästä sitten rakennella tässä näin vähitellen. No niin, sori, että katkosin video hetkeksi. Mä ajattelin katsoa, että miten näitä paperia tehdä ja sitä kautta ilotulituksia, joka tuli tän uuden päivityksen kautta. Ja se meni niinku näin. Miks se tuu mitään? Nyt ei varmaan tää tekstuuri päivittynyt. Lol. Mä boottaan hetki. No niin, nyt on tää neutraali teksturipäkki, eli raketit näyttää tolta. Kattokaa tätä muukkoa. Joku sanoi, että mulla on arvokkaimmat armorit, mitä on pelissä, niin tiedän, eikö se ookin badass? Mä voit noinkin tehdä. Mitäköhän nää sytytetään? En oo varma. Tää tarvis kukaan hirviä tulla, kyllä häiritsee tätä mun. Ui! No, onpa tylsiä. Mä ajattelin, että ne räjähtäis jotenkin hirveen isosti ja koko taivas syttyis tulee. Vähintään. Pettymys. Ehkä ne piti laittaa jollain eri tavalla. No niin. Takaisin hommiin. Tosiaan, viime jaksossa sanoin, että menen katsomaan Hobbitia ja niin menin myös katsomaan. Kattokaa, Minecrafter pääsi muuten seinälle, koska toi se erotti semmoista teksturipäkkiä kuin Creeper, ei. Mikä se olikaan? Mikä tää nyt oli? Mun on vaikea miettiä, kun sä tuut siihen säisee. Season mod, eli sit tulis niinku joulu täällä. Ja toinen creeperi, jos sä räjäytät mun tyylikkään torni, joka on vielä aivan ei vitsi, monta näitä on! Joo, mä kekkaa! Aistakaa juusto ja kukkane samaan aikaan. Ja kukkasena vielä. Voi kukkas on kaikista paima hajunen. Mitä no niin, jatketaan hetki pienemmän vaihan sen tekstin. Missä mä oon? Mä en muista, että näitä täältä vitsi oli. Laitaas muuten tota distance. Miss on distance. Far. Oliks siitä vielä pitempi? Far. Ei ollu. Kaikki ok, jatketaan pelaamista. Ei saa surettaa. Leikitäänkö prinsessaa? Niin tosiaan sitä Hobbit-leffasta, mitä mä ajattelin sanoa ennen kuin noi creeperit tuli röllään, niin oli ehkä kaikista paras leffa, mitä mä oon koskaan nähnyt. No varmaan kun se oli ensimmäinen 3D-leffa, mutta muutenkin siis aivan älyttömän hyvin tehty. Vaikka ne on yleensä aika tuntuisia ne leffat, niin kyllä se toi oli jotenkin niinku aivan eri kokemus käydä katsomassa se. Ja just etenkin se 3D. Niin kuin sanoin siinä edellisessä jaksossa, niin mun piti eikä mennä katsoa 2D:nä, mutta sitten se näytös alkoi myöhemmin kuin se 3D, niin me oltiin silleen, no duck it, mennään katsomaan tää 2D:nä, niin kuin 3D:nä, niin sitten
se olikin oikea, aivan oikea ratkaisu. Yksi mun kaveri vaan sanoi, että se on ihan huono 3D, älä me katso siinä oikeesti. Itse saa tilia, että sä menet kattomaan silleen. No sori, että on olemassa. Niin sit se on silleen, no niin. Ei sille voi mitään. Miten mä pääsen tonne ylös, pakko tehdä portaita. Käytetään sit noita puita, koska mulla on noita aivan älyttömästi. Mutta tässä vaiheessa mä oon varmaan julkaissut mun uusimman biisinkin jo, että menkää ihmeessä katsomaan, se on varmaan mun outroon laitettu myös, että siitä pitäisi saada suora linkki. En ole varma kyllä siitä. Se voi olla edelleen se trick-shottailu on mun elämäntapa. Täytyy miettiä, mitä mä rakennan. Ups. Noin ainakaan noin. Pois. Noin. Mä haluaisin käyttää tätä ihmeen väristä puutakin. Tää on nimittäin aika söpön väristä. Miks tää on vaan 3 ja 4? No ihan sama, ei jaksa kiinnostaa tällä hetkellä mikään muu kuin... Ei mitään. Tässäkin pitäisi laittaa kunnon lattia. Onks mulla lapiota? Lapiota ei löydy. Lapio on pakko tehdä siinä tapauksessa. Käydä hakemaan vähän puuta. Sitä kovaa puuta. Voi vitsi, tää mun kämppä on siisti. Vähän kuin oikeassa elämässä. Voi vitsi, ja siellä on taas spideri. Siis mä oon laittanut tonne joku 1000 miljoonaa. Ui, 45 potaattia. 1000 miljoonaa, niin kuin mä sanoin, 1000 miljoonaa. Soihtoja, ja silti tuolla on koko ajan jotain hivutin Spidersoneja silleen. Ja noin. Ja niin edespäin. Mennään tonne alas hakee vähän lisää puuta. Kaikki puu käyttää mitä löytyy. Koska mä en jaksa hakkaa yhtään puuta alas. Vähän puuta. Tosta ja onks tää puuta, tääkin löytyy kiveä ja täältä löytyy redstonea ja luuta. On se rimmas. Vitsi oli. Sit kuuluu. Sano se. Kiitos. Sano uudestaan. Parempi. Nonni. Takasin ylös, matka käy. Sanoisin, että aika lähikuva. Noin. Ylöspäin. Ja kännykkä valittaa, että 20% akkua jäljellä. No miksi sä lataa ittees? No ehkä mun pitää tehdä se. Tosiaan mä kuvaan tän maailman lopun päivänä 21. päivä 12. Joten oli kiva tuntea ja niin edespäin. Mä nyt joudun pari videota tälleen kuvaamaan tosi paljon aikaisemmin, koska mulla on tosiaan salibänditurnaus ja mulla on kaikkea muutakin menoa. Että toi, pakko vähän niinku hoitaa hommaa etukäteen. Pakko käyttää kättä. That's what she said. Ei mitään. Maailman jännittävin jakso. Ronny the Gamer. Hakkaa dilttiä. Paljain käsin. Ups, ja meni vielä ihan pieleen. Ei mennytkään. Kaikki on ihan ok. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää ollenkaan. Ja noin, mikä edesti blokki. Mikähän näistä puista laittais tähän lattiaksi? Jos laittaa tän ihme ruskeen... Mikä nyt onkaan? Junglevuudi. Varmaan aika moni ihmetteli sitä mun uusista musiikkivideota, jonka mä oon julkaissut luultavasti tähän päivän mennessä, niin ehkä pitäisi varmaan selittää siitäkin, että minkä takia se on semmonen kuin on. Tosiaan se kertoo vähän kaikesta. Oikeastaan siitä, että mitä mun mielestä maailmassa tarvitsee menestyäkseen. No,
Ei varmaan puolet olisi kuullut sitä biisiä tästä, ketä tätä katsoo. Että turha mun alkaa tässä mitään siitä selittämään. Tarvitaan vähän glassia. Kyllä on hienoa, kun on laittanut tähän uuteen modiin, siis toi versio 1.4.6, että mikä sulla on kädessä, niin sun ei tarvii edes niinku osaa näitä juttuja. No mutta mä varmaan lopetan tämän jakson tähän näin, kertokaa mitä tykkäsitte jaksosta ja muistakaa tykätä, mä arvostan sitä todella suuresti. Mun nimi on Roni The Gamer ja me näemme taas ensi viikolla Minecraftin parissa, Minecraft keskiviikolla ja perjantaisin Black Opsin parissa ainakin. Moikka! Trickshottailu on mun elämäntapa. BFA on huonompi kuin kodi, tosin trikkaajat ei tankilla sodi. Trickshottailu on mun elämäntapa. Vaikka melkein aina feilaan, aina voi koittaa uudestaan.